Tiesitkö, että suomalaiset pitää lottovoittoa todennäköisimpänä tapana vaurastua? Jopa 39% on sitä mieltä. Vain 9% oli sitä mieltä, että yrittäjyys on todennäköisin tapa vaurastua, ja tämä oli kyselyn häntä päässä. Suomen vajaasta 100 000 miljonääristä suurin osa on vaurastunut yrittäjyydellä ja sen lisäksi osa perimisellä, mutta vain muutama promille lottovoitolla, eli muutama 100 ihmistä. Ja silti suomalaiset ajattelee, että lottovoitto on todennäköisin tapa, eli tämä tulos on ihan nurinkurinen. Mua kummastuttaa myös, että suomalaisten mielestä lottovoitto on hyväksyttävämpi tapa vaurastua kuin yrittäminen. Vaikka yrittämisellä vaurastuminen vaatii tyypillisesti paljon työtunteja ja taloudellista riskinottoa. Eli luulisi, että tällaisesta nimenomaan haluttaisiin palkita, mutta rakseen ruutuun taktiikka nähdään hyväksyttävämpänä. Tämän kansan taloustaitoja olisi syytä kohentaa, sillä yrittäjät on nimenomaan niitä, jotka tuo tähän maahan kasvua, ei lottovoittajat.